No niin, nyt jatkuu. En mä halua aloittaa alusta. Wow. Ai, mulla on turboa. Wii. Tää auto ei ihan driftaile. Mä mikään paras ajaa kumminkaan tätä oo. Wow. Aika nopee tää auto kiihtyy, kun se pääsi tosta lavan alta ennen kuin noi tukit tuli tän päälle. Mut tos äsken se ei oikein kiihtynyt. Kiva. Ai. Sitä on velkaa. En oo pelannut Carbonia tai Need for Speedia muita kauheasti peliäänet. I don't remember asking for your help, Croc. What makes you think you can bounty hunt Silverton without my approval? It's Cross. Now this guy's from out of town. Tämä tyyppi näyttää jotenkin TF-tyypiltä. Saattaa olla vaan siitä, että se on punainen. Sillä on punaiset liivit. David, take care of this guy. Mut aika outo, että on suomennettu 150 tonttua. Jahas, kuka sieltä tulee? Should be interesting. Niin. Here, you show your face here. Whoa. Control yourself. Mikäköhän takia tää on velkaa tolle, kun tää on velkaa noille muille? Still don't know what happened that night you took off. But I do know you're into me now with some serious cash. Things have been getting a little too close for comfort around here with all these crews battling for new territory. I think I could use someone with your skills to help me out. The way I see things, I've bailed you out of a serious jam twice now. Time for you to return the favor. Nikki, what do you say you show your old friend the ropes? You gotta be joking, right? You got a better idea? Well, let's get him started right away. Don't disappoint. Not again. Tosi hieno toi auto tolla Nikillä. Ja kukas läski täältä tulee? Thanks for waiting up. Sure. Hey, who's the third wheel? Doesn't matter. Darius made all these cars available to you. Pick one, whichever one you want. Hey, if there's three, do I get one? I mean, I don't care which one, although I am partial to the one with the sweet rims. Why don't you just make sure the tanks are filled? That's great. I'm the monkey. Pick one. Let's get this over with. Romutit autosi crossia paetessa. Valitse autoluokka, jonka haluat aloittaa urasi. Kun valtaat alueen, saat käyttöösi valintaasi mukaisia autoja ja osia. Tuontikärry. Tuunauskärry. Kiihdytyskärry. Wow. No, eiks taas aika lailla tässä, että niinku saatte sitten valita sinne, pistäkää sinne alas sinne kommentteihin, että minkä näistä
näistä autoista haluat? Onko se tää Mazda RX-8, tää tuunaus, Alfa Romeon Alfa Bunda, no ihan vitun sama, että mikä, vai tämä Chevrolet Carmanto SS. Elikkä kiihdytys, tuonti ja tuunauskärry. Okei, se oli tässä. Moro!